Miten varjoliitimellä lennetään? Varusteet kun on saatu päälle, niin etulinjoista kiinni ja vasta tuuleen tietenkin nostetaan siipi ylös ja jarrutetaan se, että se ei tuosta hilpase meidän etupuolelle ja katsotaan, että linjat on suorassa ja sen jälkeen aletaan kuulostelemaan tuulta, että olisi sopiva lähtöhetki ja kun semmonen aukenee, niin sitten laitetaan paino eteen ja käpäilät taakse ja otetaan pari juoksuaskelta ja kahmastaan ilmaan noustua tuo pussukka tuolta jalalla, että päästään istumaan tuonne lämpimään säkkiin. Sen jälkeen liidintä lähdetään ohjailemaan oikealla ja vasemmalla jarrulla. Ja tosiaan jarruttamallahan tämä liitimen ohjaaminen toimii. Eli kun tempaset oikeasta jarrusta, niin se kääntyy oikealle ja kun teet vasemmalla samaan, niin sitten lähdetään vasemmalle. Nosteitahan me tuolta rinteestä etitään, eli ensin rinne tuuli meitä kannattelee ja nostelee vähän ylemmäs. Tässä ollaan jo paluumatkalla ja päästy mukavasti starttipaikkaa ylemmäs. Ja tämän jälkeen voi alkaa miettimään, että lähdetäänkö katteleen termoja tuolta etumaastosta vai jäähänkö vielä tähän rinteeseen pyörimään. Ja tätä ääntähän siellä odotellaan. Varjometri kertoo meille äänellään, että ollaanko menossa ylös vai alaspäin. Kun ollaan tulossa laskuun, niin tullaan tuolta pussista taas pois ja katsotaan, että meillä on sopiva etäisyys laskupaikalta ja uskotaan, että se siihen mennessä siipilaskuun tulee. Ja sitten ohjaillaan ja annetaan siiven tehdä omaa hommaansa. Ja sitten kun ollaan riittävän matalalla, niin lähdetään tekemään flarea, eli jarrutetaan siivestä tuo energia pois ja tullaan kevyesti kuin höyhen tuohon laskupaikalle ja pudotetaan siipi ja pakataan ja lähdetään kotiin.